tänään me pelataan Brawl Starsia. Ja nyt tää video ei saa mennä pois päältä. Näköjään yksin peliselkkauksessa tää menee pois päältä. Eli me ei nyt mennä sinne vaan tyrmäyseen. Ja nyt et mene pois. Jos menet, niin nyt saat jotkut ja saunat! Facereveal tulee 5 miljoonan äärettömän 1500 miljoonan tilaajan päästä. Koska en mä ikinä tuu tekemään Facerevealia. Ja nyt Jessie saa kultasaunat. Tuo ei siis ainakaan minun kielellä ole niin ulma sana. Sen takia mä vahingossa sanoin sellaisen. Jessie! Meidän pitää saada ainakin toi yksi Stardroppi. Saatiin tehtävä tehtyä ja saadaan sieltä joku palkinto. En tiedä mikä hitto tää musiikki on. Saatiin 100 krediittiä, joka melkein on. No kun ei minulla ole gemejä. Yksi gemi! Avata täällä toimat säkin! What?